Hei, moikka kaikki! Mä oon Superenju ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on ketchup-maisteluvideo ja tuolla on ketchupit tuolla pöydässä. Tässä videossa siis me arvotaan ne ketchupit ja sitten me maistellaan siis niitä ja me maistetaan myös ilman mitään ruokaa. Mut siis on tässä myös semmoista ruokaa, mutta joo. Ranskalaisia ja lihapullia. Joo, ranskalaisia lihapullia, mutta Tämä video ei ole kopioitu Xvideoilta, vaikka ehkä luulettekin, mutta nyt me päästään maistelemaan noita meidän ultimaatisia ketchuppeja. Kyllä. Ja Siellä on kamera edellä. ja tossa on kaikki nämä ketchupit numeroitu 1, 2, 3, 4, 5. Ja tuolla ketchupipurkin pohjassa lukee ne numerot. Kyllä. Sitten videon lopuksi me katsotaan, että kuinka monta meni oikeesti. Ja täällä paperissa on sitten arvosana kaikkea meidän veikkaukset. Kyllä. Joo. Eli siis, no koepa sitten aloitetaan maistaa. Otetaan vaikka ekana nyt tän pitosta. Koska se on mun lähellä. No otetaan tosta noin. Noniin. Joo. Mennään mä käytän täntiin, koska mä Mä saan. maistan eka tällä. Mä teen sen myös tällä eka. Noniin, nyt pääsen mäkin maistamaan. Mä maistan ekana ihan normaaliin. Mä maistan eka ihan. Mä maistoin jo. Nyt mutta jo pikkusen. Et se nyt ketsuppaa. Aika hyvää. Mulla on 3 arvausta jo, että mikä tää on. Mä luulen, että on toi Pakko ottaa. Mulla on loppu jo. Tää on oikeesti aika hyvä tää ketchup. Joo, Mäkin. Mä taidan tietää mikä tää on. Mulla on yksi veikka. Mulla on itse asiassa, nyt tuli, Onks meillä niinku lyijykö näistä? täytyy puhdistaa suu vedellä. Mä oon juonut jo mun veli. Mä oon sen jokaisella. Otetaanko me nyt järjestyksessä vai otetaanko me jostain random järjestyksessä? Toika mä kuvaa käykö Mitä? Otetaanko me nyt järjestyksessä vai niinku? Otetaan 4. Onko sit meillä näin? Mulla jäi vielä tohon, mutta ei se haittaa. 3 on suoraan mun edestä. Mulla on tää suoraan mun edessä. Seuraavaksi minä mun vedän. Joo, tarkoittanut että sillä, että sit mennään niin, että löytäällä. Tämä kyllä tuohon. Mä tiedän mikä tää on. Mäkin. Joo, tää on helppo. Mä voin sanoa, että tää on mun mielestä paras tähän mennessä. Niin, varmaan on omassa tulossa 2. Joo, mä tiedän mikä tää on. Mä tiedän mikä tämä on. Mä oon 1,000,000% varma, että mikä tämä on. Pistää video etenee niin nopeasti. Siis meidän hetken kuuluu, että se menee kupuun. Niin, no, menee tässä ehkä vielä vähän pidempään, mutta me maistetaan varmaan vikan kerran vielä noita lisää. Tää on paras tähän mennessä. Tää on ehdoton 10. Mä voin katsoa tuota koostumusta. Ei ole laitettavaa. Tää on ihan ehdoton 10. Niin onkin. Oli mä haluan ruokaa. Ruoka varmaan se loppuu kesken. Mä oon jo valmis. Mitä? Mä oon jo valmis. Joo, mä kirjoitan kanssa mun arvosanan. Joo. Sitten mun vuoro. No niin, sun vuoro. Sun vuoro tänne. Käännät oikein päin. Joo. Näytössä. Ai minä voin. Joo. Eppu, tänne. Katso tänne. No. Stella! Stella, mitä sä tuot nyt? Yes. Niin.
pientä hajontaa on, mutta On myöskin samoja mielipiteitä löytyy. Oliko meillä, eli oliko meillä kaikilla eri vastaukset? Ei ihan. En kerro. Ei voi olla kaikille. Ei voi olla kaikille, kun on 5 meillä on. Ei ollut vielä. No niin, ottakaa seuraava. Se voi olla mieli taas muuttuu, kun seuraavaa maistaa. Okei. No niin. Mä voin, otetaan minä ja Henkku eka. Tule tänne. Ei. Tää on selkeä. Mä en oo maistanut ainakin puoli. Mä oon maistanut varmaan ehkä... Mitä? Tää on ihan selkeä. Onko on niinku jo maistettu kakkelin ketsuppiin? Mitä veikkaa? Tää on ihan selkeä. Nyt on ihan pakko vaihtaa arvosana. Mitä? Nelonen ja kolmonen maistuu ihan melkein identtisiltä. Ne on. Ne on niinku pakosti. Ne maistuu aina. On ihan samoja tuotteita. Ei oo. Mun pitää... Missä... Suttaaks mä nyt päästä yli? Mitä ihmettä? Joo, mä oon vähän duunia. Ai vähän. Niin. Vähän enemmän. Tulee joskus 5 viikon päästä. No niin, mitäs sitten lähteekö? Numero 2. Ei vaan vettä. Muuten mä unohdin näitten kohdalla. Mitä? Toi ruoka varmaan loppuu kesken. Oli 2. No 2. Nyt maistetaan 2. Koska mä tiedän jo valmiiksi, että mikä se noista on. Mikä? Niin minä. Niin minäkin. Siis toi on ryppistä. Toi on ihan vanha toi yksi noista. Mä tiedän mikä toi on. Ota nyt tuo. Mä tiedän oikeesti mikä tää on valmiiksi. Tää on ryppinen mummo. Tässä on 2 sellaista niinku... Hetkonen. Mä veikkaan meillä on vielä Meira edessä. Oho. Joo! Toi on oikeesti kuuluu kameralle varmaan ihan selkeesti. Joo, tää on tähän mennessä huonoin. Jääkö mun arvosanassakin? Varmaanko 3/10? Mä annoin 2. Mitä mä veikkaan nyt on jo? No mä en oo koskaan maistanut. Mä näin mikä Ei kun nyt mä hemmetti tiedän, oli nyt mä 3. Meillä on Empukaan samat 3. Ei kun nyt mä tiesin mikä se on. Mä tiedän tosta, että mikä se on. Mä tiedän mikä on toi 2. Mä tiedän mausta jopa. Tää on ehdottomasti tähän mennessä kaikista huonoin. Sitten äiti sanoi, että se on joku herkkumaan ketsuppi. Oi. Ja sitten mun lemppari on tollanen ja huu. Eli voitaisiin tehdä sitten silleen, että Mä olin ykkösvahingossa. mä otan tästä yhden Pitäis voida ja kaikki ruoat. kysyn teiltä, että mikä teidän mielestä oli tää ja sitten mä laitan sen tänne No selvä. tämän numeron taakse. Okei. Heinzi, mikä numero oli teidän mielestä Heinzi? Toi... Mä sanon 5. Mä sanon... Mä sanon 5. Mä sanon 1. 3. 5. Yes! Heinz oli toi. Herkkumaan ketsuppi. Sano sä Eppu eka. 3. Mä sanoin kanssa 3. Sä sanoit 1. Kellään ei mennyt oikein. Mikä se? 4. Felixin ketsuppi. Mä rupean etsin se täältä. Mä sanon 4. 5. Mä sanoin 4 kanssa. Mäkin sanoin 4. 1. Meira. Vito. Mikä mä laitoin Meira? Mä laitoin 2. Mä laitoin Veiran 5. 4. Mä laitoin 2. 2. Yes! Joo, Ja eli joo voit nyt. Mutta Kania on 3. Mäkin laitoin mä laitoin Kanian tohon 1. mä laitoin 2. Kanian mielestä Kania oli... Eli Parasta, eiks niin? Tasuri. Hermannilla on tasuri. Joo, Ja mä mutta voitin.
Mikä numero teidän mielestä oli parasta ketsuppia? Ehkä, no... Mikä sai eniten? Ehdottomasti toi Numero. Herkkumaa ja näin kania. No niin, eli kania oli oikeasti hyvä. Toi kolmonen. Kolmonen, eli kania. Musta kolmonen... Yllätysvoittaja. Musta kolmonen ja nelonen... Joo, kolmonen ja nelonen oli musta. Nyt on pakko sanoa, että kolmonen, joka on kania, niin se on myöskin halvinta ketsuppia, mikä on tosi yllätys. Yllätysvoittaja. Maksaa 70 senttiä Lidlissä. No niin, kiitos kun katsoitte. Me nähdään seuraavassa videossa, vaikka teillä onkaan. Se olisi moikka!